No niin, 18. päivä lauantai. Pieni määrä tavaraa jo autohan. Vepasta tohisee. Ei tällä kyllä kovin kylmää, mutta laitoin vähäksi aikaa lämpenähän kuitenkin auton. Nyt ensin pitää päästä Kupittaalle. Sinne siis. Päivänä oli 7 tuntia töissä. Gräsmarkille taas työvoimana kuvattiin salibändiä. Naisten ottelu. Siinä oli yhteensä 6 kameraa, 4 operoitua kameraa. Tosiaan 7 tuntia meni siellä. Aika nopeasti me purettiin se koko systeemi. Reilu 1,5 tuntia, 40 minuuttia suurin piirtein. Se oli yllättävää. Mutta nyt pitäisi ruveta lähteä Keski-Pohjanmaalta kohti. Kävin kämpältä pakkaamassa loput tavarat ja syömässä pari leipää, mitä oli vielä jäänyt, ja tavarat on autossa. Tavarat on nyt autossa ja eiköhän se ole Keski-Pohjanmaata kohti joululoman viettähän. Kuvauskeikka tänä päivänä oli yllättävänkin iso. Siltä osin, että se tehtiin peräti 6 kameralla. Ja aivan lähetysautosta ohjattiin se lähetys. Mä en lähtenyt sitten erikseen käymähän siellä lähetysautossa missään tauollakaan, että minkä näköinen se on. Tai niin, en nähnyt sisältä asti sitä, mutta varmasti vielä jonain päivänä. Siinä oli 4 miehitettyä kameraa ja sitten pari semmoista pikkukameraa vain siellä salibändimaalien takana, vähän niin kuin maalikameroina. Mä hoin 4. kameraa, eli se oli semmonen semmonen kamera, millä oli tavallaan pienin rooli siinä, koska mä nyt olin kokemattomin siitä kuvaaja kameraoperaattorin joukosta. Eli mä kuvasin niin sanottua reverseä sieltä kentän toiselta puolelta, eli sen takia sitä ei pystynyt oikein live-kuvaahan sinne sekahan leikkaahan, koska se hyppää kukaan sinne toiselle puolelle ja se on niin häirittävän näköinen, jos sitä leikkaa sinne suoraan, että sitä ei paljon siinä käytetty muuta kuin semmoisiin ekstra lähikuviin jossakin tauon aikana. Ja sitten muun muassa maalien hiastuksia ja muutenkin niin kaikkia muitakin hiastuksia, niin sitten kamerasta otettiin aika paljon. Nyt mä justiin tässä ohitin Kokkolan, eli aivan loppumetrit matkasta käsillä. Aika pitkä päivä tämä kyllä kieltämättä on ollut, mutta joskus näin. Kiitos jälleen seurasta ja ihmetellähän taas huomenna. Tai ehkä tänä päivänä, riippuu vähän miten meneekö tämä videojulkaisu, nyt meni taas näin hirveän myöhäiseen, mutta jos kello on nyt jo yli 1:30 ja mä en oo vielä edes kotona, niin joo.